pelaajaa sitten tähän otteluun. Markkula. Markkula keskittää, hyvän näköinen pallo. Sinne myöskin on nousemassa vahvasti Jose Pablo Monreal. Muistakin Agubi lähtee laukumaan kauempaa. Ihan hyvä tarjous. Pakottaa myöskin Valenciaan tuommoisen aika nopeaan ratkaisuun Olinik. Pääsee laukumaan kauempaa, laukaus lähtee, mutta Wardin kannalta Markkula lähtee etenemään oikealta laidaltaan. Ohittaa siinä Mostakin Agubin, ottaa mukaan Jose Pablo Monrealin. Dunwoodi. Alanko pääsee väliin ennen Andradea. Alanko pallo eteenpäin Lopezille. Lopez. Hyvä syöttö sinne linjan väliin. Näin pääsee sitten Oulu Salanovicin toimesta. Mainen pistohyökkäys Oululta. Salanovicilla hyvä paikka. Nyt on Oululla paikka käynnistää nopea. Könkkölä. Könkkölä haastaa Valenciaa, mutta Valencia sanoo, että ei tänään. Hieno riisto Valencialle ja Valencia Andrade. Tähän ei Änninen lopulta ennättääkin. Hännisen nopeus riittää. Selanderia vastaan hienosti. Kahden pelaajan välistä tulee Vertti Hänninen. Savaa paikka SJK:lle nyt sitten. Andrade hetkellisesti kentältä sivuun. Uusitalon pitkä avaus toisessa päässä Callum Wardilla. Pitää Andrade takaisin pelissä. Olinik lähtee ottamaan oman paikkansa. Hänninen myöskin palaa omalle työpaikalle. Nyt tulee kova kontakti Jose Pablo Monrealiin. Sandro Ebalon ja Jose Pablo Monrealin välillä. Sitten Pablo Andrade. Markkula lähtee tästä ottamaan vetovastuun. Keskitys tulee, hyvän näköinen pallo. Siinä päästä nähdään tästä erikoistilanteesta Markkulan keskitys. Ja sinne taisi sitten nousta. Raporttien mukaan edukseen Jaroa vastaan tuossa. Yhdet paikat ainakin molempiin päihin kenttää saatiin rakenneltua. Että olisi se ensimmäinen maali voitu jo nähdä täällä, mutta ne maalit jäivät sitten tähälle toiselle jaksolle. Nyt on hyvänäköinen paikka aukemassa kotijoukkueelle erinomaisesti päältä. Lainaa pallo Andradelle. Pienellä näppärällä siirrolla pallo takaisin Andradelle. Andrade, pallo maalin edustalle. Aika akrobaattista yritystä lähtee hakemaan Ofori. Jake Dunwoodin nosto menee koko pelaajaryhmittymän yli. Könkkölä antaa pallo mennä Mosalle. Mosa lainaa uudestaan siihen Könkkölälle. Marius Könkkölä tulee nyt pienestä tilasta, tekee peliä Alangolle. Alanko lähtee vasemmalla jalalla laukomaan. Ja onpa hyvä laukaus. Ja siellä vielä jatkotilanne on. Vaikeuksia Uusitalolla on vangita tuota Alangon painavaa laukausta. Siellä myöskin on heti Marius Könkkölä irtokaroissa. Kallinen. Pallas. Alanko, uudestaan Pallas, Pallas vasemmalla jalalla keskitys maalin edustalle ja Oulu siirtyy 1-0 johtoon. Tässä vielä Maase Oulun hyökkäys, missä Noah Pallas, ei suinkaan Alanko vaan Pallas sen alustaa ja lopulta sitten sen pelaajavaihdon Denis Olinik kentältä sivuun ja mä hänen tilalleen sitten Jake Jervis, joka rynnistää tähän hyökkäykseen heti mukaan vaihdon puolelle. Hieman joutuu täällä päästä tosiaan tutkaamaan tuota palloliiton tulospalvelua, kun tuonne kentän laidalle ei ihan niin hyvin kentän tasalta näe. Nyt kuitenkin tapahtuu. Onni Suutaria rikotaan rangaistus. Pilkulla hän siinä pääsee ohittamaan Mehmet Hetemain ja lopulta sitten Jamosa laittaa pallon seurassaan ensimmäinen osuma. Radetski. Haukio ja nosto boksiin Monrealla taistelee, mutta hyvin siinä Valencialla ja Mosalla pelin annetaan jatkua. Dunwoodi kaukua. Jervis keskittää. Monrealia haetaan. Oululaisten numero 3. Hännisen antamana kulmapotku leijailee. Siinä haetaan sitten Valencia. Valencia keskittyy oikein Hetemain. Hänninen.
Kaukua keskittää Valencia, mukana Valencia puskee tolppaan, mutta irtopallo laittaa sisään Jake Jervis. Ja lukevat ovat sitten nyt 1-2. Puolustajapelaaja Christian Valencia tähän tilanteeseen nousee ja hänen pusku menee ensin tolppaan, mutta voimalla verkon perukoille pallon sitten pyssyttää Jake Jervis ja SIK kaventaa lukemat 2-1. Nyt saa sitten Haukioja pallon takana. Oikea käsi pystyy sen merkiksi, että sinne taka-alueelle tulee ja onpa hyvännäköinen pusku. Valencia hymyssä suin paikalta poistuu. Pallon yli. Brighton Moser. Paikka laukaa kauempaa, laukaus lähtee, mutta nyt sitten on puolestaan hämäläisen näyttö selkeä, että laitetaan palloa pilkulle puoliskolla. Näytti jo siltä nimittäin, että pallo menee maalivahti Callum Wardille asti, mutta liitetään Oskari Hämäläistä, minkä keretään. Valencia Atakai ottaa siinä vähän verbaalisesti yhteen. Nyt siellä sitten Hämäläinen keskustelee avustavan kanssa, mikä on tuomio. Lähdetään seuraamaan Jose Pablo Monreal vastaan Callum Ward. Ja varma pilkku menee sisään alakulmaan. Ja SIK on tullut 2-0 tilanteesta tasoihin. Callum Ward aavistaa oikeaan suuntaan, mutta SIK on tullut tähän peliin mukaan. Mosa. Siirto Alangolle. Alangon kova pallo. Kova pallo sinne maali. Kaukua. Kaukua leikkaako sinne boksin sisään? Kyllä leikkaa. Laukaus lähtee matalana. Edelleen pallo pyörii, mutta lopulta paikallista tulee Sandro. Täysin osoitteet on ja näin lähtee sitä SIK:n kääntöön. Vieläkö nähdään tässä ottelussa maali? Vertti Hänninen eteenpäin Jervisille. Ei tule ihan kohdilleen. Kupsin vieraana, ei ensi viikonloppuna, vaan viikonloppun jälkeen sitten se keskiviikkona. Nyt on Alangolla paikkaa, taitaa mennä ohi. Jervis keskittää, Monrealia haetaan. Hetemai, oi mikä kontakti vielä tähän otteluun loppuun. Onni Suutari, Mehmet Hetemai. Nyt sitten siellä tunteet kuumenee, Sandro Mbalokin tulee paikalle. Tuomena SIK:lle vielä vapaa potku. Haukioja oikea käsi pystyyn. Tästä lähtee Haukioja siirto vielä sinne boksiin. Tulee, onpa paikkaa tulossa vielä. Ei tule. Oulu selvittää tämän viimeisen puolustustilanteen ja tämä ottelu päättyy 2-2 tulokseen. Liigacupin C-lohkon avaus ottelu SIK ja Oulun välillä. Lopputulos on tässä.